Ja tänne Astanassa isompia ruukkuja, kun mä oon idättänyt täällä mun kasvimäärän lasiverantahan tää on, niin rukolaa ja jotain kukkia, jotain semmosia, mitkä jää tänne kasvamaan. Niin mä kävin nostaa uusia pieniä ruukkuja niihin. Vasti mä etin joku meni pitkään. Sitten mä olisin tämmösen ihanan puutarjottimen, minkä päälle mä ajattelin, että mä voin laittaa sit niitä ruukkuja. Musta se oli tosi kiva. Sen pitää laittaa tämmösen. Sitten oli tämmösiä, niin voi liirulla kirjoittaa vaikka just, jos mulla on joka vaikka rukolaa, niin mä voin kirjoittaa sen. Niin se on siellä myöskin. Ja sitten mä ostin esimerkiksi kirjoitin. Missä on sellainen klipsi, että voi laittaa tuollaisen pienemmän ruukun reunaan. Siinä on tuollainen pieni pyykkipoika, niin sitten sen voi laittaa vaikka jonkin ruukun reunaan. Se on nyt lautanen, mutta siihen reunaan sinne kirjoittaa sinne vaikka sitten jotain. I woke up in the middle of the night. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Tein sen virheen, että mä just päätin, että mä kastelin, tai kun mä olin kastellut näistä, päätin, että hei, mä siirränkin nää vähän isompaan ruukkuun. Niin ne oli aika märkiä, mutta... Tätä mä oon kaikkea eniten odottanut siitä, kun tulee kevät, että pääsee taas istuttaa kaikkea ja laittaa tätä kasvimaata. Mä haluan laajentaa sitä sen verran paljon. Tänään puhutaan, kun on kaikkia uusia kasveja, mitä mä haluan kokeilla, että miten ne onnistuu ja onnistuuko mitkään. Mutta viime vuonna ainakin onnistui tosi hyvin ja meillä oli sitten herneitä ja mansikoita ja sipulia ja kukkia ja rabarberia ja kaikki marjoja täällä muutenkin kasvaa, mutta se oli ihan hyvä. Pitäisiköhän mun laittaa nyt noi suolaheinätkin tähän. Kiinan vuosipuli ja sen mä varmaan ainakin laitan. Siinä on nyt ensimmäiset ruukut. Mä nostan ne nyt tähän sivuun, niin sit mä laitan ne tonne kasvihuoneeseen sitten. Piti käydä pesee kädet ja mä kävin hakemaan samalla näitä sokeriherneitä. Nää on niin hyviä. Näitä muuten voisi kasvattaa kotonakin, nää sokeriherneet. Nää on tosi hyviä. Onnistuisikohan varmaan. Jos tavalliset herneet onnistuu, niin miksei? Ainakin itse saan siitä selvää, mikä se on. Huomasin nyt, kun oli muutama semmoinen aurinkoinen ja keväisempi päivä, että sitä alkoi odottaa kevättä. Siis tämä talvi on ollut ihana, kun on ollut niin paljon lunta ja on pystynyt tekemään kaikkea verrattain niin kuin viime talveen. Mutta jotenkin tuli semmoinen olo, että vitsit, nyt alkaa odottaa vaan kevättä ja sitä, että lumet sulaa ja pääsee Vellan kanssa opettaa sitä ajaa, kun ostettiin silloin viimeksi loppukesästä sille semmoinen potkupyörä. Mutta se oli liian iso, vaikka se oli ihan penkki alhaalla ja sille ihan jalat yrittänyt potkimaan sillä. Niin sit mä ootan, että pääsis nyt sitten kesällä harjoittele sen kanssa pyöräilyä, pääsee uimaan. Ja just nämä kaikki istutusjutut. Tuli hirveä ikävä semmosia. Mutta se oli jo säätiedotuksessa, tai tuossa Iltalehdessä ainakin oli luvattu, että pääsiäisenä pitäisi alkaa lämmetä. Ja hyvin tässä nyt mennään kohti kevättä. Tänään on ollut tosi luminen päivä, että tuli semmoisia oikein isoja rättejä, mutta tää taitaa olla ainakin nyt Foreca mukaan viimeinen
lumi kuulu, niin ei sitä koskaan tiedä. Eikä se haittaa sit, jos välillä tulee nopeasti ja se sulaa sit pois, jos mä oon vaan lämmin. Mutta niin, ihanaa odottaa kevättä. Vaikka mä oon aina kertonut sitä, miten paljon mä rakastan talvea ja rakastan edelleenkin, mut silti kevät on oikeesti se on niin ihana aika. Tuntuu, että kaikki muutkin on niin hyvällä tuulella ja... Haluan kukkiakin vettä! Joo, saat antaa kukille vettä. Tossa. Tosi hienosti. Sitten sinne seuraavan. Ai, äiti. Kastetaan kaikki loput. Sitten. Noin, sit mun pitää laittaa seuraavat. Yksi, kaksi. Niin muuten saatatte huomatakin, että mulla on taas pitkät hiukset. Mä Instan puolella kerroinkin, että mä laitoin mulle tollaset pidennykset. Nää on siis, tuossa on iso kepin pala, sen mä laitan takaisin. Mut nää on siis tämmöset klipsipidennykset, että nää saa pois ja päälle sitten kun haluaa. Ja mulla oli ikävä niitä mun pitkiä hiuksia, kun silloin kun mä leikkasin mun ne lyhyet, niin mulla on näkin aina ollut pitkä. Niin sit tuntuu jotenkin silleen, että oi ei, vaikka mä tykkäsin niistä lyhyistä hiuksista, niin sit mä kuitenkin vähän kaipasin pitkiäkin hiuksia. Niin sit ne oli tosi hyvä vaihtoehto. Sit saa pitkät kun haluaa ja nyt välillä pitkiä vähän. Isot silmiä tähän. Oho, siellä on aika isot hiukset. Se voikin olla, että tää on vähän liian pieni ruukku tälle. Täällä olisi pitänyt ollakin jo isompi. Suoraan. No. Ehkä se sitten kestää vielä tässä pienemmässä. Noit muita mä en. Tässä ei ole noussutkaan kuin 1, 2, 3 sen lisäksi, mutta niitä mä en siirrä tuohon. Mä siirrän nyt siinä. Mä kävin tänään ottamassa kuvia ulkona, kun oli hirveä lumipyry. Ja mä otin viimeisiä, kirjoitinkin siihen, mä lukasin sen jo Instassa sen kuvan. Mä otin ne viimeisiä talvipäiviä. Ja sit tulihan semmoinen, että oikeesti nää onkin siis viimeisiä talvipäiviä, ei oo enää, kun nyt on niin kuin maaliskuun puoliväli, niin tästä yleensä kevät alkaakin, että tuntuu ihan hullulta, talvi on kohta ohi. Onks jotain, mitä sä odotat keväässä erityisesti, tai mikä on semmonen, mikä saa odottaa kevättä ja kesää, onks se kuiminen tai vaan se lämpö vai onks joku semmonen juttu, mitä sä odotat kesässä? Mulla se on ehdottomasti nää, kun pääsee kasvattaa kaikkea just sitten meillä kanssa ja poikien kanssa tekemään kaikkia noita vapaa-ajan juttuja, pyöräilemään ja uimaan. Ja sitten ne värit, se on ihanaa, kun alkaa kukkia joka paikassa ja vihreitä. Mä viime videolla kerroin teille, että mulla oli vähän inspiraatio hukassa ja sitten tuli muutama aurinkoinen päivä ja mä sanoin, että se palasi ja tuntui siltä, että ihanaa, nyt se löytyi taas. Ja sen jälkeen alkoi sataa vaan vettä ja räntää ja lunta. Ja Dennis on tehnyt nyt niin kuin 3 viikkoa yövuoroa, että mä oon ollut käytännössä melkein yksin koko ajan, koska mä en kauheasti mun, tai siis en näe oikeastaan mun ystäviä ollenkaan. Niin mä oon ollut 3 viikkoa ihan yksin ja mä Dennistä niin kuin näin aina tunnin kahden ajan niin kuin päivällä. Mut sit se lähti taas illalla silloin joskus 5-6 aikaan ajaa kohti työmaata. Ja sitten se tuli kotiin aamulla 8 aikaa. Ja silloin me nähtiin ehkä pieni hetki siinä, kun me oli hereillä. Se kävi suihkussa ja söi vähän jotain ja meni nukkumaan. Ja sit se heräsi illalla taas joskus 3-4 aikaan. Ja sit se taas lähti 5-6 aikaan töihin. Niin oli meillä sitten tietenkin viikonloput, mut silloin oli aivan erilainen unirytmi, koska se oli tottunut tekemään sitä yövuoroa. Et silloin oli, nyt on niin kuin maanantai ensimmäinen tavallaan vapaapäivä työvuoron jälkeen. Et silloin oli vielä nyt viikonloppunakin silleen, että se heräsi, oliko se lauantaina, niin 3:00. Ja sitten se vaan oli pyörissä sängyssä jonkin 4 asti ja sitten se nousi ylös, ajatteli, että ei se saa mitenkään unta. Mutta sitten se oli päivällä tosi väsynyt. Ja sama oli vielä tänä aamuna, mutta nyt se kuitenkin nukkui 5 asti aamulla. Mutta se oli tosi väsynyt vielä niin kuin eilisen päivän ja kaikki, että se
rytmin kääntäminen ei ole niin helppoa ja mä nostan sille hattua. Musta ei ikinä olisi tommoseen, että, tai luulen ainakin, en ole kokeillut, että mä kääntäisin mun rytmiä ihan niin kuin päivästä yövuoroon, niin se voisi olla aika vaikeeta, että olisi vaan niin kuin, kun sekin vielä oli niin kuin, niillä oli joku tämmöinen parkkihallin pesu ja maalaus, niin se oli siellä niin vielä niin kuin pimeessä sit koko ajan, mutta nyt se on ohi. Ja nyt meillä on yhteistä aikaa taas ja nyt mä saan taas sitä vähän kuvattua paremmin, koska Vellan kanssa aina saa vähän sitä, että jos me tehdään jotain, meillä on aika tarkat ne rutiinit silloin, kun mä oon vaan yksin Vellan kanssa, niin mä en tee silloin niin paljon tämmösiä mun omia juttuja, kun me ollaan kahdestaan siis, tai siis onhan mulla Hugo ja Albertkin, mutta ne on niin isoja poikia, että niillä on hirveästi kaikki omia juttuja. Ne on, näkee niitä luokkakavereita, ketä ne näkee koulussakin, niin ne on, että Hugolla on yksi semmoinen luottoystävä ja Albertilla yksi, kenen kanssa se on nyt sitten tavannut, ne on leikkinyt ollut leikkimässä ulkona ja sitten toisillansa kylässä. Ja silloin jos ne on meilläkin, niin mä en ikinä voi kuvata, koska siinä on vieraita lapsia, niin en sitten voi heitä kuvata. Niin sit mulla on monesti niin, että mä kuvaan silloin, kun mä oon Vellan kanssa, tai meidän päiviä silloin, kun mä oon Vellan kanssa vaan kahdestaan. Tai sit kun Dennis on, nytkin ne on ulkona, Hugo ja Venla ja Dennis ja Albert on kaverin luona. Niin mä saan sit tehdä tätä nyt sitten. Rauhassa Venla kävi tässä kastelemassa ennen kuin ne lähti ulos vähän noita kukkia ja kattelemassa ja oli ihan wow. Mutta sit se halusi lähteä isin kanssa ulos, niin me ei tekee tätä. Mutta täällä alkaa kohta olla jo pimeätä, kello on nyt 16.51. Niin kohta on jo niin pimeätä, että mä en voi enää kuvata. Kun tää mun kamera on hirveän herkkä siihen, että jos tulee vähänkin hämärää, niin sit se kuva on tosi rakeinen, niin sitten ei ole kiva kuvata teille sellaista ihan rakeista videoa. Nyt mun piti kirjoittaa, toi oli suolaheinä. Ja, ai niin, mulla on siis, mun tulee aina keväisin hirveän semmonen sisustusinspis. Ja yleensä mä tässä vaiheessa, jos olisi ihan normaali tilanne, niin mä kiertelisin kaikkia messuja ja sisustuskauppoja. Ja me mentiin Denniksen kanssa, niin kuin yleensä aina mentiin johonkin kirppikselle ja antiikkipaikkoihin kattelee ja kiertelee. Ja sieltä sai hirveästi aina inspiraatiota. Ja sitten keväällä tuntuu, että niin kuin haluaa laittaa jotain uutta ja raikasta kotiin. Mut nyt tietenkin, kun tilanne on toinen, eikä ole mitään messuja ja mitään paikkoja, missä kierrellä, niin mä huomaan, että mä oon upoutunut iltaisin sen kymmenessä, niin kuin meillä nukahtaa siinä, ja sitten mä oon yleensä aina vähän aikaa puhelimella. Niin Pinterestin ihmeelliseen maailmaan taas. Mä siis oikeasti Pinterest on niin ihana paikka. Sieltä löytää niin paljon laidasta laitaan kaikkea puutarhanhoidosta ja sitten sisustamisesta ja vaatetyylistä ja valokuvauksista ja kaikista inspiraatiota. Niin sieltä mä oon löytänyt ihania inspiraatioon. Kuvia mä oon kerännyt niitä sinne kansioihin. Siellä on kyllä mun vanhoja jostain vuodesta 2012-2013 varmaan. Silloin kun mä asuttiin vielä Siuntiossa ja mulla oli vähän erityylinen koti, niin siellä on niitä siinä samassa kansiossa niitä vanhojakin kuvia, että mitä mä silloin tallensin niin kuin sisustusinspiraatioksi, mutta mä en halua poistaa niitä, koska niissä on tavallaan semmonen joku tunnearvo. En mä tiedä, miten mä sitä kuvailisin, mutta semmonen, niin kuin, että kun mä katson niitä, niin mä muistan, että mä niin ihailin tota tyyliä tollasta silloin ja nyt se on aika lailla erilainen kuin mitä mulla silloin oli semmonen niin kuin sisustuksellisesti mun haaveet silloin 10 vuotta sitten melkein. Niin, mut sinne mä oon siis uppoutunut. Ja olen kyllä käynyt, tai käytiin Renniksen kanssa tuolla Viirin kirppiksellä. Onko se nyt Klaukkalassa? Muistaakseni, onko se nyt Viirin? Ei kun se on Klaukkala. Klaukkalan Viirin kirppiksellä ja siellä käytiin yksi päivä. Ja sieltä mä löysin jotain Vellan nukelle neulottuja vaatteita ja jonkun korin ja jotain semmoista. Ja me katsottiinkin, kun me mentiin sinne, että siellä oli aika paljon ne autoja pihassa. Mä olin se, että voi ei, että me ei varmaan mennä. Sitten mä kävin kurkkaan siihen sisälle, niin siellä oli tosi väljää ja oli niin, että ei niin kuin sai mennä ihan omissa rauhassa ja omissa oloissaan. Mutta nyt sitten, kun tuo tilanne on taas huonontunut, niin nyt mä en ehkä uskalla mennä mihinkään tommoseen. Tai jätän kaiken turhan nyt pois. Mutta kävin mä nyt kuitenkin tänään nämä ruukutkin nostamassa. Mut sitten sielläkään ettei ollut paljon ketään muita ihmisiä. Siellä oli kaksi asiakasta meidän lisäksi koko kaupassa. Mutta me onneksi asutaan vähän silleen syrjällä, niin nämä kaupat on suht tyhjiä täällä. Mitä mun
Itse mun piti kirjoittaa sen toinen suorain. Vasta sitten viimeksi silloin, kun mä kerroin siitä, että mä haluaisin joskus ottaa teidät mukaan, kun mä käyn kuvaamassa tai ottamassa näitä valokuvia, niin kun mä kerroin, että mä aion ehkä ottaa nyt sitten sen videokameran erikseen, koska mä tykkään täällä mun kameralla ottaa noita kuvia, niin tuli paljon viestejä ja kaikkea, että joo, että olisi tosi kiva nähdä, kun sä kuvaat ja miten sä kuvaat ja miten sä saat, mistä saat inspiraatiota. No senhän mä kerron, että mä saan paljon Pinterestistä ja paljon kaikkialta mua inspiroi Instagram ja Pinterest ja YouTube ja jotkut kauniit tavarat, jos mä löydän just jostain kirpparilta vaikka jonkun kivamman tavaran, niin semmoset inspiroi mua. Mutta tietenkin jokaisessa kuvassa on eri juttu, mikä inspiroi, niin mä haluaisin hirveästi kyllä teidät ottaa siihen mukaan. Mä oon nyt alkanut perehtymään vähän noihin videokameroihin ja mä huomasin, että mä oon ihan hukassa. Mä en oikeasti tiedä, mikä on hyvä videokamera tällaiseen kuvaamiseen tai semmoisiin tarpeisiin, mihin mä sitä tarvitsen. Niin mun pitää nyt vielä perehtyä asiaan tarkemmin, että mä en tee mitään hätiköityä ostoa, niin että mikä sitten olisi hyvä, mutta nytkin mä voin näyttää sitten, kun mä tänään tein ton kuvauksen tuolla, kun satoi lunta, niin tällainen siitä kuvasta tuli. Sen mä laitoin Instagramiin jo aikaisemmin, kello on nyt 5, niin mä laitan sen joskus silloin tai yhden aikaan päivällä. Niin, ja sieltä voi käydä sitten katsomassa, jos haluan nähdä niitä kuvia, mitä mä otan. En siis ole mikään kouluttautunut kuvaaja tai ammattilainen. Ehkä sanoin sitä kuvista näkyykin, mutta mä rakastan valokuvaamista ja mä hirveästi haluaisin oppia siitä lisää. Nyt joku kaipaa mua. Niin haluaisin oppia valokuvaamisesta lisää ja tietää kaiken. Ja mä oon miettinyt hirveästi sitä, että jos mä aloittaisin jossain vaiheessa opiskelut valokuvauksen kanssa, mutta valokuvauksen parissa, mutta en nyt tässä tilanteessa ainakaan uskalla vielä lähteä mitään opiskelemaan, koska olemme aika erakoituneita. Et sitten kun tilanne ehkä rauhoittuu ton koronan suhteen, niin sitten ehkä voisi miettiä sitä opiskeluvaihtoehtoa. Mutta mullakin se, että kun me asutaan vähän syrjässä, kaikki nuo opiskelupaikat on aika kaukana, että sitä muutenkin opiskelisi varmaan aika paljon etänä. Mä oon miettinyt semmoista koulua kuin Helsinki Design School, mihin mä menisin tai haluaisin mennä opiskelemaan ehkä valokuvausta. Ja siinä oli mun muistaakseni 21 lähipäivää ja kaikki muut olisi sitten etäopetuksena itsenäistä opiskelua, mikä sopisi tavallaan mulle tosi hyvin, koska mähän teen nytkin töitä silleen, että kun Denniksen työt sallivat, koska meillä on se perheyritys, missä mä sitten työskentelen, niin mä pystyn niin kun tekemään niitä kotota käsin laskutuksia ja tollaisia juttuja, niin mulla niin kun työtkin antais sen periksi, että sitten mä pystyn niin kun just ilta-aikaina opiskelemaan tai tekemään niitä mun töitä ja sen puitteissa, että mä teen niitä sen verran kuin mitä mä pystyn. Et me ollaan otettu Denniksen kanssa huomioon, että mä oon kuitenkin täällä nyt 2-vuotiaan kanssa kotona ja sit on vielä noin 2 poikaakin, niin että mä en... Mulla ei ole mitään työpäivää 8-4, vaan mä teen sen mukaan, mitä mä pystyn tekemään ja osallistumaan. Niin se opiskelu voisi olla mahdollista, mutta siihen oli nyt hakuaika mennytkin, että se olisi vasta ensi keväänä olisi seuraava hakuaika. Mutta sitä olemme harkinneet. Ja sitä mä olen harkinnut itse asiassa jo useamman vuoden, että olisi kiva lähteä sinne opiskelemaan. Mutta katsotaan nyt, pystynkö mä siihen tai antako tämä tilanne periksi niin, että voisin lähteä sinne. Kun 21 lähipäivää ei kuitenkaan ole kauhean paljon. Totta kai se tarkoittaa sitä, että Dennis joutuu silloin olemaan Vellan kanssa, koska ei me Vellaa niin kuin 21 päivän takia haeta minkään päiväkotiin, eikä hän ole menossa päiväkotiin muutenkaan, jos meillä pysyy vaan tilanne tällaisena, että me pystyn olemaan kotona ja tekee kotota töitä, niin sitten nyt mua kaivataan taas, niin sitten
me ei laiteta Venlaa kyllä ollenkaan päiväkotiin, että Hugo ja Albert ei ole koskaan ollut päiväkodissa, että sinne meni vasta ensimmäistä kertaa johonkin, kun ne meni esikouluun molemmat. Olen kyllä tosi iloinen, että meillä on sellainen tilanne, että mä oon pystynyt olemaan lasten kanssa kotona, koska se on ihanaa. Vaikka siinä on aina välillä tuntuu siltä, että kaipaisi niin kuin, että olisi silleen, että ihan oikeasti konkreettisesti niin kuin lähtisi töihin. Et koska se on vaikeaa ainakin mulle välillä löytää sitä motivaatiota niin kuin tehdä töitä ja keskittyä. Ja varsinkin kun tuntuu, että ei ole koskaan sit semmoista virallista vapaata tai lomaa tai sairaslomaa edes. Et sit jotenkin olisi kivaa. Välillä kaipaa sitä, että aamulla heräisi ja laittautuisi ja lähtisi ihan niin kuin konkreettisesti työpaikalle. Se tuntuisi vähän erilaiselta, mutta en mä sitten tiedä, kaipaako mä sitä oikeasti. Vai onko se vaan semmoinen, että kun sitä ei ole, niin sit sitä kaipaa. Mutta en kyllä valita. Aika välillä tuntuu siltä, että haluaa jotain muuta, niin mä oon silti erittäin tyytyväinen tähän tilanteeseen. Kuuletteko te ton? Mä oon siis yksin kotona ja kuulostaa siltä, että joku olisi tuolla meidän talon alla. Ehkä se on vaan, siinä vieressä on ilmalämpöpumppu. Se voi olla, että se on vaan päästeli jotain höyryjä. En tiedä. Hui. Se on aina jotenkin vähän pelottava. Vaikka meillä on valvontakamerat ja hälytysjärjestelmät, niin silti tuntuu, että kun on vanha talo, että täällä voi liikkua joku. Kun aina välillä naksuu ja narisee ja kuuluu aina kaikki ääniä, niin mä en kiinnitä siihen niin paljon huomiota silloin, kun lapset on kotona, koska niistä tietenkin lähtee omalla lailla ääntä, mutta sitten kun jos mä oon ihan yksin kotona, niin mä huomaan, että mä oon silleen jossain rusahti, ja sitten mä jään miettimään sitä, että mikä ääni se oli, ja jos mä kuulen toisen, niin mä oon, ja mä oon monesti aika säikkyy, kun mä oon yksin kotona. Tästä nyt tuli vähän tämmönen höpöttelyvideo, mutta mä kaipasin sitä nyt, kun Dennis on ollut poissa, tai mä puhun niin kuin, ihan kun se olisi ollut poissa, olenhan mä siis nähnyt häntä joka päivä, mutta siinä on ollut niin pienen hetken kotona aina, että huomasin välillä ajoittain, että mä olin jopa aika yksinäinen nyt, kun ei tapaa ystäviä eikä mitään, niin kun ei ollut sitä puolisoakaan siinä. Kun on tottunut siihen, että meillä on yleensä aina useampi tunti ainakin päivässä sitä yhteistä aikaa, niin sit nyt kun ne lähti tonne ulos leikkimään, niin mulla tuntui siltä, että kun mä oon ihan yksin, että mä halusin jutella teille, koska tää on mulle semmonen sosiaalinen kanssakäyminen, mistä mä pidän ja nautin. Niin kuin mä oon kertonut, että mä oon introvertti, niin se ei tarkoita sitä, ettenkö mä silti joskus olisi vähän yksinäinen. Ja nyt varsinkin oli vähän silleen, että tuntui, että oli aika yksin, vaikka oli siis lasten kanssa, ne on ihania, ne on pitänyt mulle kyllä seuraa ja touhua, mutta kaipaa välillä semmoista aikuistakin. Niin sitten olen kyllä iloinen siitä, että nyt Denniksen yövuorot on ohi ja saadaan taas hetki nauttia siitä, että meillä on ihan vapaapäiviäkin, että voidaan olla yhdessä kaikki. Ja lapsetkin on sitä odottanut tosi paljon. Ja nyt me viikonloppunakin me pelattiin paljon lautapeliä, tehtiin kaikkea semmoista yhdessä. Että saadaan vähän kurottua sitä ikävää. Mutta joo, nyt mä ajattelin, että mä voisin laittaa teille tämän videon. Mä en yhtään tiedä, miten pitkä tästä tulee ja minkälainen, mutta mä laitan teille nyt tämän. Ja sitten palaan mahdollisimman pian. Mä nyt toivon, että löytyy inspiraatiota ja aikaa ja motivaatiota kuvata teille lisää, niin koska nämä tuo mullekin niin paljon hyvää mieltä ja kaikkea, niin mä haluaisin, mulla olisi nyt hirveästi kaikkia, mitä mä haluaisin kuvata. Mulla on niitä sisustusinspisjuttuja, niin mä haluaisin tehdä kaikki jotain sisustusvideoita ja kaikkea. Ja muuten, hei, jos on jotain, mitä te toivotte, niin saa aina laittaa mulle joko tähän kommenttiina tai sitten Instagramissa tai viesteillä tai jotain, että jos on jotain, että hei, mä haluaisin nähdä jonkun jutun tai että mä haluaisin, että sä tekisit tämmöstä tai niin saa ehdottaa. En todellakaan sano, että kaikkea voi toteuttaa tai tehdä, mutta saa ehdottaa. Hirveästi on sitä kotiesittelyvideoa pyydetty, mutta mä en koe sitä ihan omakseni, että mä meen huone kerrallaan esittelemään kaiken. Meillä on vielä tosi isossa osassa remonttiakin kesken ja sitten se ei tunnu vielä semmoiselta, että
mä halusin esitellä. Enkä mä muutenkaan ehkä halua koko kotia esitellä. Mä kuvaan, se näkyy tässä samalla, kun mä kuvaan sitä meidän kotia, näkyy kyllä. Mutta että silleen, että mä menisin esittelemään, että tästä tullaan sisään, tässä tämä. Se ei ole semmoinen mun juttu, sen mä oon ennenkin kertonut, että sen toiveen mä ymmärrän, mutta mä en sitä luultavasti ainakaan vielä lähiaikoina tule toteuttamaan, vaan sitä harkinnut ja miettinyt ja tullut siihen tulokseen, että ei, se ei ole mun juttu. Mutta kiitos kun katsoit videon ja jos et saa vielä tilannut kanavaa, niin muista tilaa kanavaa, niin sitten näet kun tulee seuraava video. Ja nähdään taas pian. Moikka! Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night.